Jos täällä joku on ja haluaisi meille näyttäytyä tässä, niin tervetuloa mun luokse. Aaveet seinien läpi ilmestyvät. Demonit varjoista käsiään ojentavat. Kylmät sormet sieluun tarttuvat. Kauhun huudot yössä kaikuvat. Mun nimi on tosiaan Kimmo. Mä tutkin teitä. Minun nimeni on Kimmo Harju. Tutkin yliluonnollisia asioita. Haluan jakaa ne sinun kanssasi. En olisi ikinä uskonut, mihin kaikkea tulen törmäämään näillä matkoillani. Olen käynyt kymmenissä, sadoissa paikoissa, joita olen tutkinut. Voi sanoa, että olen kokenut lähes kaiken. Minun päälleni on käyty, on räävitty, on kuristettu. Jopa niin lujaa, että kurkku on ollut seuraavankin aamuna kipeä. Tämä on Aave-jahti. Kellarin syvyydessä varjot lymyää. Henget siellä uhkaavasti puistii. Kylmät kädet niskaa. Pimeys nielee, toivo katoaa. Peileistä tosiaan sanotaan, että ne on portti henkimaailmaan. Voisiko joku näyttäytyä sen peilin kautta? Voisiko joku tulla ja näyttäytyä sen peilin kautta? Tuu ja näyttäydy. Tai tämän peilin kautta. Tuu ja näyttäydy meille. Tule ja näyttäydy nyt. Tuu näyttäytyy sen peilin kautta. Heti. Tuossa äsken tosiaan joku sammutti kamera moneen kertaan, en sanonut päälle. Mä käskin käymään päälle. Tällä kerran uhkaili joku, että yksin kerran vielä. Tee jotenkin muuta kuin sammuta tätä kameraa. Askelia, mutta siellä liikkuu vesku. Voitteko te tulla ja näyttäytyä nyt? Liikuttaa ovia oikein kunnolla. Tuosta lenti joku orpi näin sen omin silmin. Toivottavasti tuli kamera, oli valkoinen. Ei ollut kyllä sitten mikään hyttynen. Minkä nimisiä henkiä täällä on paikalla? Mä pyydän teitä esittelemään ittenne. Voitteko kertoa nimenne? Ketä te ootte? Ketä te olette? Mä oon yksin täällä kellarissa. Vesku tulla. Ghostboxailla yläkerrassa ja mä oon yksin täällä kellarissa, niin
Voitko te tulla ja näyttäytyä mulle täällä? Voidaan tuota EF-mittaria tästä ottaa kohteen. Vähän sitä. Mitäs virsiä täällä on? Jumalan varjelus ja johdatus. Paimenena Herra näyttää laumalleen niityn parhaan. En mä osaa kyllä laulaa sitä yhtä. Kaikki tarpeemme hän täyttää, ei meitä päästä harhaan. Hän aina suojaa lastaan, saatanan vimmaa vastaan, kun kanssamme hän kulkee. Ärsyttikö tuo teitä? Mä luin tuo. Ärsyttikö sitä teitä vai tykkäsittekö? Mitä te haluatte kertoa meille? Mä laitan tää video YouTubeen ja mä toivon, että te puhutte ja ihmiset sais kuulla teidän ääne tai nähdä teidät jopa. Ketä täällä on paikalla? Täyden spektrin kameralla saadaanko tällä tästä jotakin kuvia. Tää mittosi ottaa kuvat näillä valon kaikilla tai kaikilla valon pituuksilla, niin näistä tulee tällaisia punertavia kuvia, että mä sitten liitän tähän videoon, jos näistä on jotakin hyvää materiaalia. Miksei se nyt tuosta räpsää, jos näistä on jotakin hyvää materiaalia. Miksei se nyt tuosta räpsää. Katsotaan näissä jälkeenpäin, että mitä niistä löytyy. Aina pitää tosiaan ottaa pari kolme kuvaa vähintään samasta kohti, niin pystyy verrata niitä. Sitten, että jos niissä jotakin on. Käyväs tuossa ottaa vielä saunasta pari. Voisiko täällä joku näyttäytyä meille tai jutella meille? Tosiaan sitten näihin videoääniraidoille voi tallentua näitä EVP-sanoja tai lauseita, kun te puhutte, niin ne löytyy sitten vasta, kun tekee videota ja käy näitä videota tätä kohteesta läpi. Että jos täällä joku on, niin puhukaa meille ja näyttäytykää meille rohkeasti. Onko teillä mitään asiaa meille? Tämä on kyllä aika mielenkiintoinen paikka teillä asua täällä. Joo, tosiaan. Toivotaan, että täällä saataisiin nyt jo mielenkiintoista settiä tänään aikaa. Itselläänkin on hyvä fiilis tästä. Että tuolla vähän sen kokeillaan, mitä nämä laulaa täällä. Pannaan säänet täysille ja no hei hei! Mun nimi on Kimmo. Ketä täällä on paikalla? Ketä täällä on paikalla? Ketä? Voitteko kertoa meidän nimet? Saako tämän talon purkaa? Omistajakas kysyy. Sanoitteko, että ei? Mitä te haluatte kertoa meille? Mitä te haluatte kertoa meille?
No. Vesku tuossa boksassa sen verran hyvin jo, niin mä en kauan teiltä kysellä. Kuka täällä viimeksi mulle uhkaili, että yksin kerran vielä? Voitteko kertoa sen tyypin nimi? No. Kiitos. Ja kiitos. Otetaan tästä pari kuvaa tällä. Tällä kanssa, että mitä näistä saadaan. Tää on tosiaan ottaa tälläkin. Muutama kuva peräkkäin. Oli kyllä hieno tosiaan mua, kun tuossa koskettiin äsken. Se oli aivan mahtava. Ja lämpökameralla kuvasin samaan aikaan ihmisen hahmon aivan selvän mielestäni. Pitää katsoa se koneella toki vielä, mutta se oli aivan selvä ja liikkui siinä edessä. Ja mitään lämmölähdettä siinä ei ollut mitään siinä edes, missä mä sen kuvasin. Boksi täällä synkän talon kellarissa. Tää on tosi synkkä tää energia täällä. Laitetaan laulamaan. Moikka. Onko täällä muita kuin me? Monta kohteita on. Sanoitko Kimmo? Joo. En mene pois. Menkää te pois täältä. Onko pikku tyttö siinä vaaliapunaisessa huoneessa? Ei. Kerro oma nimesi. Toista. Kuka on jäänyt talon vangin? Mitä tää oven takana on? Mitä on tämän oven takana? Kuka estää puhumasta teiltä? Tosiaan, tuossa äsken kaveri sanoi, että sä tönästi yläkerrassa ja mä tuossa kuvasin lämpökameralla hahmon, ihmismäisen hahmon. Toki täysin varma, onko siinä on vähän jännittyneessä tilassa pimeässä itsekin, mutta selvästi siinä ihminen liikkuu ja pyysin sitä koskettamaan tai hieruttamaan kättä tai koskettaa mua ja saman tien mua kosketti joku niskaa. Se kosketus oli aivan selvä. Mutta on mielenkiintoinen paikka tämä ja tosiaan nyt tuota energia tässä on muuttunut paljon erilaisesti siitä, kun me tultiin tänne. Ja toivottavasti tämä video oli kiinnostava ja jos tykkäsitte videosta, niin pankaa like ja ottakaa kanava ihmeessä tilaukseen ja seurantaa. Ja näitä mielenkiintoisia videoita tulee koko ajan lisää. Ja kiitän tosiaan, kun jaksoitte videon katsoja. Nämä on tosiaan kaikki aivan aitoja pätkiä, todisteita henkimaailmasta. Ja kiitän tosiaan teitä katsojia ja kanavan tilaajia ja kanavan jäseniä. Kiitos.